Tuli tosiaan postia mulle Kouluelektroniikka Oy. Laittavat kuulkaas ihan itellan saapumisilmoitus. Mä oon taas pari kertaa tilannut ja laitoin vielä sähköpostiakin, että hyviä tuotteita, mutta tota noin, niin ei ilmoituksia tule. Jos jotain tilaat, niin ei niinku tuu perille jostain syystä. Että eihän niinku asiakas voi tietää ja ei tullut vastausta, mutta nyt tuli lappu, että tuli niinku perille jostain syystä. Oli niinku tämmönen käytäntö niillä on ollut tässä. Tai en tiedä, onko ollut, ei välttämättä ollut ole, mutta jostain syystä mulle ei ne oo perille tulleet, että tämmöstä. Tota noin, nyt kaasti torstaita ja vietellään tässä ja mä mietin, pitäisköhän mun nää pahvikuvit heivata vittuun täältä, kun näitä on oikeesti jossain, mulla oli, mä en muista mihinkä mä laitoin. Oisko ollut täällä? Oh, mulla on tuolla semmonen 1,5 metrin pino noita kuppeja lisää, tässä on lisää, nyt näitä astioita kyllä meillä on. Ai. Ja pahvikuppejakin piisaa kyllä torneja. Oi. Älä tipahta. Otetaan se nyt kaikki pois. Mä muuten eilen siivosin näitä hyllyjä täällä vähän, että nähdään niin. Laitetaan tänne nyt ihan uutta astiasta. Mä kävin tiskaamassa äskettäin näitä Mäkkärin ilmaislaseja, mitkä on ihan hyviä kyllä kokislaseina. Ei oo kauhean vahvoja, mutta kyllä ne menee. On tullut Big Mackeja ostettua. Sen niinku huomaa tästä, että jos jollakulla tämmösiä laseja on, niin hän on kenties Big Mackeja ostanut. Nyt muistaakseni, jos ostaa yksi Big Mac, yksi lasi, eli yksi henkilö, tai siis jos itse syö kaksi ateriaa, niin yksi ateria per lasi. Niitä ei nykyäänhän niitä ei oo enää. Nykyään on tota, viimeksi oli just sen 30-vuotis synttäreitten kunniaksi oli noita Zero, kokis Zeroja. Ne on kyllä ihan hyviä myös, että hienoa, että se mun mielestä on ehkä parempiakin. Siellä on niinku euron voittaa, että jos lähdet jostain K-marketista ostamaan niinku euron tölkin, niin saat niinku ilmatteeksi. Sekin on ja 15 sentin pantti. Hoho, vieläkö täällä on vielä yksi näköjään, joo. Mitäs sitten, kahvikuppeja? No niin, tähän piisaa tässä. Tää on tää norjalainen Kong Harald. Joku laivakuppi taitaa olla kyllä laivan mainos. Tääkin on mukava tämmönen puhtauden, siveyden, tosin tiskausjäljet näkyy, mutta tämmönen niinku, tämmösiä kun olisi ihan perkuleesti, olisin kyllä tyytyväinen. Siis tämmösiä ihan tavallisia kuppeja, että just tämmösiä, tämähän tuli tän keittolevyn mukana, että se tuli tavallaan tohon päälle. Tuli sen mukana. Masaradion kuppi on hyvässä, on muuten oikeasti hyvässä iskussa, ei ole mennyt miksikään. Tää on ihan mahtava kuppi. Ifolorilta, kallis paikka, älkää käyttäkö sitä, käyttäkää tätä Louis Designsia, se oikeasti on sellainen Masaradion suosittelema paikka. Ei sen takia, että se on sponsori, vaan ihan oikeasti kun mietitään sitä, että kun tilaat jotain tuotetta. Esimerkiksi nyt nämä on taas niin älyttömän pieniä, että ei näistä viit kahvia koskaan juoda. Sitten pahan päivän varalle krapulaisen muki. Karspan säilöistä löytynyt krapulaisen kuppi. Sitten täällä on mä muuten ostin tän aikoinaan. Mä lähdin muistaakseni uimaharjussa. Mä en muista mikä se liikkeet. Mun sekatavaraliike sen Depoilin luona. Mä en tiedä, JP-myynti, vai mikä sen nimi oikein olikaan. On se varmaan vieläkin pystyssä tota niin. Kävin ostaa vartavasti itselleni kahvikuppin, kun oli sitä mieltä, että perkele, mulla ei ole yhtään hyvää, mutta omaa. Iki omaa hyvää kahvikuppia, että hirveä resti ei millään kestää. Että nyt sitten se on tässä ollut parisen vuotta mun palveluksessa ja siellähän se vieläkin on. Tuota noin, niin kastin niin sellaista. Sitten on näitä kissanlautasia täällä. Joo, torstaita vaan kaikille, kaikin puolin. Sit hei, yksi asia tossa vielä. Kertokaahan, mitä tää on. Tää on jotain kissan maitojauhetta, mutta et miten tää toimii käytännössä. Jos teillä on, kyllähän mä nyt itse saisin selville sen, koska lyön toin Googleen ja kattelen ohjeet. Mut on tällä varmaan aika vähän, mitä tässä luki, niinku 24 millilitraa vettä. Todella vähän niinku tämmösen. Tää on niinku tämmönen maito, jotain maitojauhetta tätä vastaavaa. Ja muistaakseni mä olin huonossa hapessa ja mä annoin miukulle tota silloin, niin sehän oli niinku jauhoa siinä kohtaa, niin kyllä se sitä söi kyllä, mutta sitten kun se oli, mulla meni niinku vesileikiksi suurin piirtein se, niin ei siitä oikein tullut mitään, mutta uuden vuoden iltana, vai milloin itsenäisyys, milloin se oli, en mä muista. Uuden vuoden iltana taas olla kyllä,
Silloinhan se paketti taas tullakin. Ai vittu, nää kyllä lentelee taas täällä. Noniin. Jodi. Mut nyt on saapumisilmoitus tullut, mulle rahaa noutaa, mä en voi noutaa sitä pakettia. Mun tarvitsis saada 33 euroa jostain. Siinä on pari murtohälytintä tänne vaunuun. Mä laitan tohon ikkunaan, laitan yhden sitten kyllä. No kyllä sit ihminen mahtuu, mutta tota noin niin. Sitten tohon isoon ikkunaan pitää laittaa toinen murtohälytin ja sitten siellä on lyijytöntä paskatinaa, otin ihan testiin 4 putkiloa putkessa. En mä yleensä nyt putkitinoa edes osta, tai no eihän sillä niinkään merkitystä. Jos hyvää tinaa on, niin hyvää tinaa on. On se missä tahansa murrotaan, mutta kumminkin tuota, niin ostin euro 50 kappale, niin pakko oli ottaa 4 kappale. Sitten otin lyijyllistä tinaa 4 putkiloa, mutta ne ei taas sitten sano, että onko se hyvää tinaa. Että. Mulla on täällä tänään ollut tämmöistä projektia hieman. Mulla on täällä tää Mäkki G5 tässä nyt korjauspöydällä ja tota noin ikkaasti. Mä en oikein tiedä mikä tässä on vikana, tää ei lähde päälle ja täällä on tämmösiä, tämähän on niinku yhteen piirilevyyn, siis tietokone on lyöty niinku näyttöineen yhteen boksiin, niinku nää Mäkkiteollisuudet tai tietokoneet on suurimmaksi osaksi nykyään. Onhan niitä tavallisiakin. Mä en ole perehtynyt tähän, niin mä en ole oikein osaa kantaa, mutta mitä mä oon nähnyt, niin ihan järkevä hommahan tää on, että kaikki on niinku samassa. Tosin se painaa kyllä sitten aika monen möykky, mutta silleen niinku helppo kantaa ja liitännät on tossa takana, uspeja on 3-2 vire ja sitten tota noin, niin sitten on joku ihan ihme. Onks toi HDMI? Taitaa olla. Toi. Ja ääni ja mikki. Tai toi äänipaikat tossa ja sitten puhelin ja tai mikä puhelinliitäntä onkaan ja verkko. Ihan tämmönen kätevä, näppärä boksi. Mulla on tosiaan tässä pöydällä, mä vähän ihmettelen, täytyy alkaa mittailemaan. Mulla on toi poveri. Mä muuten yöllä tiputin peiton tuolta ylhäältä tästä välistä, niin kaikki romut lenti tänne. Mulla on täällä näitä piirikortteja vanhoista laitteista. Tää mulla yksi laite oli tässä käsillä, sitkin on muuten video. Mä löysin sen jostain. Jostain mä sen löysin Joensuusta muistaakseen ja semmonen kulutusjärjestelmä. Siinä on muuten kytkin, ei oo poveria. Eikö siis poveria siis ei ole tähän. Tästä saisi ihan hyvän kytkimen, kun laittaisi vaan koteloon, mutta ei ole tuommoista nelipinnistä liitintä mulla vaan. Niin. Tää on mulla sellainen, mutta ei ole tohon, niinku, tohon tarkoitukseen ei ole. Niin purin sitten noita muutaman 10 kappaletta ja muutama jätin sitten itselle, jos tarvii, mutta en mä tiedä. Tässä on niin vähän näitä komponentteja, mutta kyllä sitten muutaman komponentin sain nyt, mitä tässä nyt oikeastaan on. Niin tällaisia mielenkiintoisia, niin mitä nyt tossa nyt on, on lähinnä noita konkkia lähinnä ja muita niin. Mut ei siis sen kummasempaa, siinähän tää taas menee. Tää on tää antenni mulla vielä täällä keskeneräisenä. Mä nyt sain tän johdotettua uudestaan ja täytyis nyt joku porata reijät tohon tosta niinku läpi. Alumiiniähän tää on hyvin kevyttä tämmöstä. Ja sit laittaa joku kiinni, ketä saisin tankoon tän. Tuoda katolle sitten vaan. Ja liitin laittaa tonne ylös. Joo, eiköhän tässä ole taas aikaamme saannoksia. Mun tarvitsis muuten mä mietin, että näille keloille, mä mietin, että semmonen joku vedettävä homma tähän. Tai sit semmonen niin kuin tanko ja pitkä tanko ja sitten siis kolme putkea, eli kaksi alas ja yksi tähän sivulle. Siihen saisi kaksi kelaa, että sitä voisi niinku vetää johtoa siitä. Ja siinä olisi ihan hyvä tilakin periaatteessa, jos mietitään, että mulla on tällainen esimerkiksi tämä. Mulla on pienempiäkin, niin tähän mahtuisi tämmöinen, mutta mistä mä saan semmoisen telineen, niin se on taas sitten hitsauksen arvoinen asia. Hojakkaa. Tämmöstähän mulla loppuu akku taas näköjään, mutta oikein mahtavaa perjantaita kuin torjantaita kaikille ja onhan nyt periaatteessa perjantai, jos nyt on torjantai, mutta ei mitään, pysykää ihmisinä ja älkää riidelkö, älkää tapelko ja olkaa suvaitsevaisia. Viikonloppuna mä tänään valmistelin lähetyksenkin, tossa mulla olisi viikonloppuna tipattomasta tammikuusta asiaa toisella tunnilla, ensimmäisellä tunnilla olisi asiaa ja ihan kaamosajasta masatunnilla ja sitten tuossa 12 jälkeen yhteen asti, kun DJ Aksutunti on, niin siinä olisi asiaa sitten puolestaan tästä Masaradion 3-vuotissynttäreistä. Ja sitten olisi muun muassa tämä P.A. Turpeinen haastattelussa meillä, jos tiedätte tämän. Esimerkiksi nyt taivaan tulet tai helmiä sijat, helmiä sikoja ja sitten tämä, mikä tämä nyt on tämä
just tää peräkamarin pojat ja onhan näitä vaikka sun mitä, niin tää Salmi siis tää Jari Salmi, eiku Risto Salmi. Täytyy katsoa, että mä sanon väärin muuten teille. Mä en muista sen nimeä ihan tarkalleen. Se on siis se näyttelijä. Näyttelijä, joka... Joo, Risto Salmi. Kyllä. Hän olisi haastattelussa meille sitä synttärilähetyksen kunniaksi. Ja... Mä oon koettanut lössiä tänne kysellä istuskelemaan, että tulos. Jonetsi tulee varmaan käymään, terveisiä Jonetsille, hän tulee varmaan käymään tuossa ennen synttärilähetystä. Kenties viikolla täällä tai niin viikolla piipahtamaan täällä. Kumminkin kun kiihtymysvaaraa tästä ei ole matkaa kuin vähän päälle 100 kilsaa veikkaa. Ei sataakaan välttämättä. Hyvin niin kuin lyhyt on nämä niin kuin välimatkat, että niin kuin... Mullahan täällä vielä tietokoneetkin päällä. Niin tota noin ikkaasti. Siinä meni aamukahvit muuten tässä. Semmosta olisi tosiaan luvassa tässä mulla täällä tota niin. Ei mitään, jatketaan. Mä alan kohti jossain kohtaa tuossa harrastelemaan. Ja toi nyt odottaa, että mä löydän sen 33€. 33,70 tarttis rahaa jostain. Mulla on 5€ taskussa, mä en sitä tänään ainakaan voi noutaa. Mulla on yksi lähetys tulossa, missä olisi 30 tulossa, mutta mä en tiedä viittikö mä uhrata sit. Tietysti vaunun turvallisuushan on hyvä asia, että varas hälyttivät pelaat ja varkaata varten, mutta en taas tiedä, että viittiinkö sitten sen takia, että hyvähän se olisi noutaa, mutta katsellaan.